Tässä on nyt part 2. Me ajateltiin, että me mennään tonne sillalle tuolla. Mut joo. Muffinssi! Näytä muffinssi! Näytä mulle muffinssi! Muffinssi! Ei. Okei, eli me nyt ajateltiin käydä sillalla. Mitä kautta ei niinku mennä? En mä tiedä. Niin. Mutta tosiaan muffinssi on ihana. Se on fakta. Jos sinä väität vastaan, molemmat puolet sinun tyynystäsi ovat lämpimiä tänä yönä. Eikö niin? Jos sä väität vastaan, niin sit... Niin, jos sä väität vastaan, että muffinssi ja hemuli on söpöjä, niin sitten molemmat puolet sun tyynystä on lämpimiä tänä yönä. Kumminkin mä annan nyt puhelimen tolle Bealle, et sä saa näyttää sen ratsastusta. Jos sä on yhtäkkiä varjosta, kannattaako ei siltä? Joo, siis nyt... yhtäkkiä varjosta tuonne eteenpäin. Ja nyt siis kuvataan mun kuvakulmasta. Tää on Vennan kuvakulma ja tää on mun kuvakulma. Okei, tänne tuli nyt vaan yhtäkkiä varjosta, koska tässä on aivan jättimäinen pilvi meidän yläpuolella. Eli toi. Mua ärsyttää, koska haluan kesällä oikeastaan aurinkoa, niin nyt please tulee aurinkoista. On joku bussipysäkki. Miettikää, että joku tyyppi menee bussilla kouluun. Mä oon joskus mennyt. Onks se kivaa? Joo, ihan ok. Mutta tää voisi olla joku sellainen juttu, että aina kun me kuvataan maastovideoita, niin me voitais vaan olla jotain juttelemassa tässä. Silleen, että saatte vaan kuunnella. Mukkulakivet. Mukulakivet. Mitäs me kasvatettais puu? Mites me kasvatettais mukkulakiviä? Ei mukulakiviä voi kasvattaa. No muuten meidän pitäisi kasvattaa polkaa. Tuolla... Missä? Tuolla silta hämmittää. Okei. Otetaan mennä vähän. Tää aika alkaa käymään nyt vähin, niin annetaan Vennalle seuraavaksi puhelin. Okei, me tehdään vielä part 3. Jos siis vihdoin tuli aurinkoa, niin me tehdään siis vielä part 3. Joo, aika monta parttia tulee. Joo, mä luulen, että monet on jo tylsistynyt tässä momentissa, mutta jos sä vieläkin katot, niin sulla on todella iso, sulla on paljon huomiota. Koska jos te ette enää katso, niin te ette voi osallistua arvontaan. Mikä arvonta? Mä voin antaa ehkä jollekin teistä. Mä ostan jollekin teistä normaalista. Hetkinen, miten me tavataan ja myös tää alkaa käydä